Mikä tekee hyvä aloittaja? Miten niitä voitetaan? Aina pitää yrittää varastaa. Ja siinä se onkin. Kuka osaa varastaa parhaiten, niin se tekee aika iso osa siitä. Yksi juttu, mikä siinä on, niin ruvetaan niin kuin olemaan kavereita tuomareiden kanssa. Eli tavallaan voitetaan se tuomari omalle puolelle, niin siitä saadaan etuun. Sitten se ei ihan vihellä jokaista, mitä tarvii. Kun tuomarikin ottaa pelaajat vastaan siihen aloituspisteeseen, niin sehän huolehtii, että jalat on viivoilla. Ja nämä on itse asiassa niitä asioita, mistä ollaan oltu paljon tarkempia viime aikoina. Isompi pelaaja pääsee jopa tänne tuomarin taakse jalalla vähän niin kuin huijaamaan, että se saa tavallaan tukea sieltä. 9 kertaa 10 jätkät on vahvempia rystille. Just. Lavat pitäisi olla tossa noin valkoisilla pisteillä molemmilta puolelta, kyllä. Ja mikään ei saisi liikkua ennen kuin kiekko osuu maahan. Parhaat jätkät, ne ottaa ilmasta jo niitä kiekkoja. Vaikka sitä ei periaatteessa saisi, niin ne ottaa silleen sen, että se ei edes osu jäähän välttämättä se kiekko. Miksi tuomari vaihtaa aloittajaa? Oot varastanut liikaa. Myöskin se, että laiturit on sijoittunut väärin, niin silloinhan sentteri voidaan vaihtaa myöskin pois. Hyvä laituri voi voittaa sentterillä äärettömän paljon niitä 50-50 kiekkoja, mitkä menee tuohon väliin. Ja sitten se on vahva laituri, mikä voittaa oman kamppailunsa, niin se saattaa yllättäen näkyä siinä sentterin aloitustilastossa aika paljon.